perkele joo. Heitin sitten sen kattokruunun tosta noin. Tai en mä heittänyt pois, vaan vintille. Laitoin tuonne, toi on nyt ESL-lamppu. Energiasäästö 6 wattia. Oho, se olikin väärä nappula. Niin, vittu jo rupee näkee. Sammutetaan se, pitäis katsotaan ero. Näin toi ESL-lamppu, 6 wattia. 200 wattia halogeeni. Vittu kun mä en nähnyt mitään tehdä näille mopoille täällä enää. Aina täytyy ruuata niitä lamppuja, kun siellä oli sellaisia 40 wattin lamppuja, niin oliks niitä nyt 6, 80, vissiin 10. No sehän vie jo 400 wattia. Vittu toi mun idea on paljon parempi. Silloin kun mä teen mopohommia, mä laitan ton halogeenin, muuten mulle riittää tämä. Yks vittu 6 wattin energiasäästölamppu. Sit kun mä teen mopohommia. Oho, nyt taas mä en vielä keksin näitä katkaisijoita, tai kyllähän meni kytkin, mutta. Niin sitten näkee taas tehäkin jotain. No sellaista perkelettä tänään tuli tehtyä. Mutta nyt se on morjens.